Moikka! Tällä videolla näytän muutamia helppoja ja nopeita lettikampauksia, jotka sopivat hyvin kouluun, töihin tai erilaisiin harrastuksiin. Näihin kampauksiin tarvitaan vain helpoimpia peruslettejä, joten nämä kampaukset onnistuvat helposti myös aloittelijoilta. Ensimmäinen kampaus on ponnarikampaus, ja sitä varten luon kaarevan jakauksen. Ja sen jälkeen teen jakauksen päälle pienen zigzag-kuvion, jolloin jakausraja ei tule näkymään lopputuloksessa. Seuraavaksi alan tekemään lettiä, mutta sitä ennen kuitenkin jätän hieman hiuksia ulos letistä. Halutessasi voit myös skipata tämän osion. Sitten otan edestä osion hiuksia ja jaan osion kolmeen yhtä suureen osioon. Sitten aloitan viemään osioita sivulta yläkautta keskelle ja samaan aikaan lisään hiuksia molemmilta puolilta lettiä. Eli vasen yli, lisää hiuksia. Oikea yli. Lisää hiuksia. Vasen yli. Lisää hiuksia. Oikea yli. Lisää hiuksia. Vasen yli. Lisää hiuksia. Jatka näin, kunnes letti ylettää siihen kohtaan, johon haluat ponnarin. Seuraavaksi kasaan kaikki hiukset samaan kohtaan, samoin letin. Ja sen jälkeen sidon hiukset yhteen ponnarilla. Tässä vielä hieman levitän lettiä saadakseni hieman sotkuisemman vaikutelman. Avaan letin lopun, joka jää ponnarin toiselle puolelle, ja sitten vielä peitän ponnarin hiusosiolla, jonka pyöräytän pari kertaa ponnarin ympäri ja vedän sitten ponnarista läpi. Tältä valmis kampaus näyttää. Seuraavaksi teen kelttiläisen solmun, johon tarvitsee kaksi osiota hiuksia. Harjaan nämä hiukset vielä läpi ennen solmun aloittamista. Ensimmäinen vaihe on luoda vasemmanpuoleisesta hiusosiosta lenkki, näin. Alakulmassa näet vielä nauhoilla tehdyn version, joka toivottavasti helpottaa ymmärtämistä. Sitten vien oikean osion lenkin ali ja vedän oikeasta osiosta kohdan tämän lenkin läpi. Se helpottaa myöhempää vaihetta. Sitten vien oikean osion vasemman osion yli ja sitten ali, niin että vasen osio osoittaa ylöspäin. Sama nauhaversiona, eli yli ja sitten ali. Tämän jälkeen vedän vielä vasemman osion sen osion läpi, jonka otin alussa oikean osion lenkistä. Näin. Ja sitten vain kiristetään solmu sopivaksi. Alakulmassa näet vielä uudelleen nauhaversion ilman katkaisuja. Isossa kuvassa puolestaan valmis solmu.
Seuraava lettikampaus alkaa ottamalla molemmilta puolilta päätä hieman hiuksia ja sitomalla ne pienellä kumilenksulla pään taakse yhteen. Tämän jälkeen kiepautan hiusosion näin. Ja sen jälkeen levitän hieman hiusta molemmilta puolilta. Seuraavaksi jaan jäljelle jäävät hiusosiot kahtia. Ja otan toisesta hiusosiosta noin puolet, jotka jaan kolmeen yhtä suureen osaan. Tämän jälkeen alan letittämään tavallista kolmiosaista lettiä. Letin aikana lisään myös loput hiukset tähän lettiin. Halutessasi voit myös aloittaa siten, että otat kaikki sen puolen hiukset samalla kertaa lettiin mukaan, mutta tällöin letti alkaa hieman alempaa, joten kampauksesta ei tule ehkä ihan niin sulava, mutta se toimii varsin hyvin myös siten. Jatkan letin hiusten loppuun asti ja levitän hiusosioita molemmilta puolilta, jotta letistä tulee hieman isomman näköinen. Seuraavaksi teen saman vielä toiselle puolelle, eli otan noin puolet hiuksista, jaan ne kolmeen osaan ja alan letittämään kolmiosaista lettiä. Samalla lisään loput hiukset lettiin. Ja lisättyäni kaikki hiukset lettiin, jatkan letittämistä, kunnes molemmat letit ovat saman mittaisia. Seuraavaksi kiinnitän nämä kaksi lettiä yhteen hiuspinnejä käyttäen, jotta ne näyttäisivät kuin ne olisivat yksi letti. Lopuksi vielä sidon letit yhteen samalla kumilenkillä. Ja tältä valmis lopputulos näyttää. Seuraava kampaus aloitetaan edestä, ottamalla taas kolme yhtä suurta osiota hiuksia. Tällä kertaa alan letittämään tuoden hiuksia sivulta alakautta keskelle. Alussa lisään hiuksia letin molemmilta puolilta. Eli oikea alakautta keskelle lisää hiuksia. Vasen alakautta keskelle lisää hiuksia. Oikea alakautta keskelle lisää hiuksia. Ja vasen alakautta keskelle. Lisää hiuksia. Näillä paikoilla lopetan kuitenkin lisäämästä hiuksia vasemmalta puolelta, jolloin hiuksia jää hieman enemmän auki, mutta letti jatkuu edelleen päänmyötäisenä taaksepäin. Lisättyäni muutaman kerran vielä oikealta puolelta lettiä, lopetan lisäämisen kokonaan ja jatkan letin hiusten loppuun asti. Voit kuitenkin itse valita sinulle sopivan pituuden. Letistä saa myös vielä hieman näyttävämmän, jos levität letin reunat, jotta letti näyttää vähän isommalta. Ja tältä valmis kampaus näyttää. Seuraavan kampauksen yläosio luodaan käyttämällä vain yhtä hiusosiota, joten ota yksi osio hiuksia, kierrä sitä taaksepäin, lisää hiuksia ja kierrä taas. Lisää hiuksia ja kierrä tämän jälkeen hiusosiota taas taaksepäin.
Jatkan näin, kunnes olet lisännyt kaikki hiukset tähän lettiin. Halutessasi voit jättää myös tästä kampauksesta hieman hiuksia auki. Lopuksi sidon letin kiinni pienellä kumilenkillä. Seuraavaksi toistan saman toiselle puolelle. Kierrä, lisää hiuksia, kierrä. Lisää hiuksia. Kierrä. Lisää hiuksia. Ja kierrä taas lettiä. Jos haluat letistä tiukemman, sinun tulee vain kiertää lettiä hieman enemmän. Jos taas haluat löysemmän vaikutelman, se onnistuu helposti, kun vain vähennät kiertämistä lisäysten välillä. Tämän jälkeen teen lettien loppuun köysiletin, johon tarvitsee kaksi osiota. Letti-osiota kierretään vasemmalle ja sen jälkeen osiot tuodaan ristiin oikealle. Kierrä vasemmalle, tuo ristiin oikealle. Kierrä vasemmalle, tuo ristiin oikealle. Lettiä levittämällä kampaukseen saa lisää näyttävyyttä. Toista samaa vielä toiselle puolelle. Kierrä osiota ja laita ristiin oikealle. Ja tältä valmis kampaus näyttää. Viimeinen kampauksista on hiuspantakampaus. Tähän tarvitset kaistaleen hiuksia pään etuosasta. Loput hiuksista kannattaa laittaa taakse kiinni, jotteivät ne ole tiellä. Aloitan letittämisen oikealta puolelta. Otan pienen osion hiuksia ja jaan sen kolmeen osaan. Sitten alan letittämään hollantilaista lettiä, tuoden osioita sivuilta alakautta keskelle. Tässä letissä lisätään hiuksia vain edestä taaksepäin, joten tällä puolella se tarkoittaa hiusten lisäämistä oikealta puolelta lettiä. Eli vasen alakautta keskelle ei lisäyksiä. Oikea alakautta keskelle, lisää hiuksia. Vasen alakautta keskelle, oikea alakautta keskelle, lisää hiuksia. Vasen alakautta keskelle, oikea alakautta keskelle, lisää hiuksia. Jatka näin, kunnes olet lisännyt tähän lettiin kaikki hiukset tältä puolelta päätä. Kun olet letittänyt keskelle asti, hiukset tältä puolelta loppuvat eikä lisättävää enää ole. Sen jälkeen jatka lettiä, kunnes letti ylettää pään taakse, johon molemmat letit tullaan lopuksi kiinnittämään. Seuraavaksi teen samanlaisen letin myös toiselle puolelle. Myös tässä letissä lisään hiuksia vain edestä taaksepäin,
mutta tällä puolella se tarkoittaa tietenkin lisäämistä letin vasemmalle puolelle. Eli vasen alakautta keskelle lisää hiuksia. Oikea alakautta keskelle ei lisäyksiä. Vasen alakautta keskelle lisää hiuksia. Oikea alakautta keskelle. Vasen alakautta keskelle lisää hiuksia. Oikea alakautta keskelle. Jatkan näin, kunnes olet taas lisännyt kaikki hiukset tältä puolelta. Letin tulisi silloin olla keskellä päätä. Jatka sitten letittämistä, kunnes letti ylttää varmasti pään taakse yhteen toisen letin kanssa. Sitten laitan letit ristiin ja vien ne yhteen pään taakse muiden hiuksien alle. Lopuksi sidon ne yhteen pienellä kumilenkillä ja avaan muut hiukset. Ja tältä valmis kampaus näyttää. Kiitos, että katsoit tämän videon. Jos pidit tästä videosta, älä unohda tykätä videosta ja tilata kanavani nähdäksesi lisää tällaisia videoita. Kiitos!